Te opiskelette ensimmäistä vuotta kone- ja tuotantotekniikkaa. Kertokaa, keitä olette. Moi, mä oon Sara. Moi, mä oon Inka. Miksi te valitsitte kone- ja tuotantotekniikan? Mä olin kesätöissä tuolla Eurassa ja siellä sai sit hiukan pelata noiden koneiden kanssa, niin sit se kipinä syttyi siellä, että tää voisikin olla semmonen oma ala. Lukio on kerran käynyt, niin sit halus jotain jo ihan ammatiksi niin opiskella. Ja mua vaan kiinnostunut tää ala. No mitä tämän jälkeen, kun valmistutte? Töihin vai jatko-opintoja? Luultavasti töihin, että eipä tässä sit varmaan mitään niinku jatkosuunnitelmia vielä ainakaan. Töitä kans varmaan. Okei, hei, tsemppiä opiskeluun ja mukavaa opiskelupäivän jatkoa. Kiitos. Moi.